yhdeksäs lähtö päättää illan on totonelosen päätös troikka lähtöryhmä lämmin 2100 metriä. Lähdöstä pois numero 12, Annas Boy. Loppu niie, troikka loppu, että 12, Annas Boy. Startpilin röydän, sen lähtöauto liikkeelle ja starttiin runsaa 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle kuusi Star Wars Asim ja se hakee kärkipaikan kierrätykseen laukkaa neljä Cosmic Photo. jää hieman kymmenen Demolition Petso. Mennään ensimmäiseen karteeseen ja siellä on laukalla kuusi Star Wars Asim. Näin kärkipaikan pitää numero kaksi Belinda Webb johtavan kantaan yksi bar open ja toista rataa tämän rinnalla kolme tipokkaa valio kolmanteen sisälle kahdeksan Taffi Naffi, jonka rinnalla toisessa ulkona yksitoista Super Jumbo, seuraavana viisi Working on a Dream, tämän takana yhdeksän Ennio Morricone. Takasuoraan mennään ja kärki kaksi kolle avaus puolikassa. Mennään aikaan 15,5. Yhdeksän ei on otetaan aloissa päätöksessä on puolitoista kirjastomatkaa matkaa maaliin ja kolme tipokkaa valio kävi kyselemässä kärkipaikka numero Kaksi Belinda Weppe, mutta Belinda Weppe puolusti johtopaikan yksi Bar seuraa johtavaa 11 Superjumbo toisessa ulkona, kolmas sisällä kahdeksan Taffi Naffa, kolmas ulkona viisi Working on a Dream. Ollaan kartumassa, etu suoralle ja ky kyseessä siis yhdeksäs lähtö, troikka lähtö ja vauhti on rauhoittunut. Kaksi Belinda Webin jatkaa kärki paikalla kolme ja tulee toista rataa ensimmäisenä. Sen sisäpuolella johtavan takana on yksi Bar Open ja tuhat metriä kärjelle aikaan. 17.5.19.5 oli toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 11. Super Jumbo, toinen ulkona, kolmas ulkona, 5. Working on a Dream, 4. ulkona, 9. Nia Morricone, Viides. ulkona, 10. Demolition Pesso, Paatha numero. Tallikaare 4 Cosmic Photo. Talli ja kolmas sisällä on kahdeksan Taffi Matka matkamaaliin on 800 metriä, neljännessä sisällä kuusi Star Wars Asim ja viimeisessä sisällä seitsemän Wishful Stripe. Viimeistä kertaa takasuoralle sinne mennään numeron kaksi Belinda Web jatkassa kärki paikalla. Yksi Bar Open seuraa johtava kolme tipokavalioon. on toisella. Sitä lähtee kertomaan 3.11 Super Jumbo saa kirissä peränsä numeron 5 Working on a Dream. 18.5 on kolmannen puolikkaan väliaika. Ja viimeisessä lähdössä lähdetään viimeiselle 500 metrille. Kaksi Belinda Web on johtanut koko matkan. Yksi Bar Open on seurannut sitä kolme tipo kavali. väsyy johtava rinnalta. Näin toiselle radalle kirja 11 mutta sitä kertaa kolmatta vahvassa kirjassa oleva numero 5, Working on a Dream. O ollaan kaartumassa loppusuoralle Suoralle ja viisi Working on a Dream alkaa tehdä muihin eroa karkaa muilta kunnasta 50 metriä matkaa maaliin. On ylivoimainen kiritilaan saanut myöskin sisältä numero yhdeksän Ennio Morricone tulee kakkoskamppailuun numeron kahdeksan Taf Enough kanssa. Nämä kamppailivat kakkosesta kakkoseksi Ennio Morricone. Ykkönen on selkeän tyylin viisi Working on a Dream.